5. 80. Vasen 3. 30. Oikein 4. Pidä. 30. Nypyltä lyhyt vasen 2. Ja lyhyt oikee 2. Ja lyhyt vasen 3. Ja lyhyt oikee 3. 30. Vasen 4. Ja oikee 2 yli. 50. Vasen 3 yli. 50. Lyhyt oikee 3. Ja vasen 2. Ja oikee 2 jatkaa oikein 4. 30. Vasen 3. Ja lyhyt vasen 3 yli. 80. Nyppy ja vasen 3 pidä. 30 hämää puolipitkä oikein 6. Hämää. Ja lyhyt vasen 3. Ja lyhyt oikein 4. 50. Pitkä vasen 6. Pidä. 30. Oikein 7. Ja vasen 5. 100. Pikkunyppy 40, vasen 3, 150. Vasen 2 yli, 40, oikee 3 ylös, 30. Jarru, pitkä nyppy ja hämää, puoli pitkä, oikee 5 alas, pidä. 80, oikee 6. Oikee 6, jatkaa oikee 3, 30. Nyppy oikee, laita 30. Nyppy puoli pitkä vasen 3. Ja jarru nyppy oikealta 30, lyhyt vasen 6, heti lyhyt oikee 6. 20, vasen 6. 30, oikee 3. Jatkaa nyppy 50. Lyhyt vasen 4, heti nypyltä lyhyt oikee 4, miinus. Ja vasen 3. Ja merkki nypyltä lyhyt oikee 2, jatkaa notkosta lyhyt oikee 3. 30, lyhyt vasen 3, ja nyppy vähän vasemmalta, oikein 4, pidä 20, vasen 5, aukee. 80, notkosta pitkä, oikein 4 yli, 30, puoli pitkä, vasen 4, 80, nyppy, lyhyt oikein 2, 50, vasen 3, alussa yli, 120. Pitkä nyppy, 200. Liittymänyppy 50, puoli pitkä vasen 3. 100. Nyppy oikee 2. 120. Pitkä nyppy 50, oikee 2. 120. Pirun pitkä nyppy 80. Vasen 4 alas, pidä. Ja alhaalta oikee 5. 50. Vasen 5. Aukee. 150. Pitkä nyppy 100. Oikee 4. Ja pirun pitkä vasen 3. 200. Pirun pitkä sitten. Oikee 2 yli, 120. Nypyltä puoli pitkä oikee 4, pidä. 50, pitkä vasen 6, hämää. Pitkä vasen 6, hämää ja aukee. 80. Pitkä oikee 4 ylös. Ja nypyltä lyhyt vasen 2, jatkaa vasen 3. Ja malta pitkä oikee 3. 30. Lyhyt vasen 3. 40. Pikku nyppy lyhyt oikee 2. Korjan 3. 30. Nyppy ja oikee 5. Ja vasen 3 yli. 200 alas. Pikku nypyltä lyhyt oikee 3. 100. Nyppy. 100. Nyppy. 120. Lyhyt oikee 3. 30. Nyppy. Lyhyt vasen 4. Ja lyhyt oikee 3. 40. Lyhyt vasen 4. Pidä 30. Nypyltä oikee 5. 80. Pitkä vasen 4. Aukee. Pidä. 40. Lyhyt oikee 4. 80. Jarru.
Oikein, lyhyt oikein 80 jarrun nyppyltä oikein 4 alas ja alhaalta vasen 8. 30. Pitkä oikein 5. Kirraa pidä 20. Lyhyt vasen 5 yli. 20 lyhyt oikein 6. Ja vasen 4. 30 puoli pitkä oikein 2. 30. Nyppy 50. Lyhyt vasen 3 yli. Jarru 40 alhaalta puoli pitkä vasen 6. Leveä 50. 50 oikee 5. 80. Vasen 3. 120. Oikee 3. 30. Lyhyt vasen 3. Jää 50. Lyhyt vasen 3 yli. 50. Nyppy oikealla 20. Nypyltä vasen 7. 20. Oikee 4 aukee, 120 alas, alhaalta oikee 4, 150. Liittymä nyppy oikealla, 80. Nyppy oikealla, 40, pitkä vasen 4 yli, 50. Notko 80, nyppy vähän vasemmalta, 20 oikee 5, 150. Lyhyt oikee 5 sillalle. 30. Vasen 3. Jarru 40. Risteys oikee 8. Risteys oikee 8. 50. Lyhyt oikee 2 yli 50. Vasen 7. Heti nyppy 30. Vasen 7. 30. Oikee 4 ylös ja ylhäältä lyhyt oikee 6 pidä. 30. Nyppy 20. Lyhyt vasen 5. 30. Nyppy 50. Nyppy 80. Pitkä oikee 5. Aukee. 30. Lyhyt vasen 4 yli. 30. Lyhyt oikee 1. 50. Lyhyt vasen 4 yli. 40. Nyppy 80. Nyppy lyhyt vasen 3, 120, nyppy 20, nypyltä lyhyt oikee 3 yli, 120, lyhyt oikee 3, 50, nypyltä vasen 7, pidä tiputtaa, 30, oikee 5, 50, lyhyt vasen 2 yli, 30, pitkä vasen 8, alussa yli kirraa, ja aukee lopussa, 20, puoli pitkä, oikee 8, lopussa pidä, heti, nypyltä lyhyt vasen 3, 30, oikee 5, aukee 80, lyhyt vasen 2, lopussa yli, 30, nyppy oikealla 80, lyhyt vasen 4, 50, nyppy 50, nyppy 50, pikku nyppy 80, nyppy lyhyt oikee 5, 40, nyppy, vasen 4, 150, laatikko nyppy vähän vasemmalle, 100 alas, lyhyt vasen 1 yli, 150, jarru pitkä nyppy oikee 7, 120, puoli pitkä vasen 4, kirraa ylös, jatkaa nyppy. 50. Lyhyt vasen 2 yli, 150. Puoli pitkä, oikee 7. Ja vasen 2, jatkaa nyppy. 30 oikee 4. Ja puoli pitkä vasen 4, alussa yli. Aukee 100. Notkosta vasen 7 ylös. 20. Oikee 4, 80, nyppy oikean laita ja vasen 7, 50, nyppy 50, lyhyt vasen 3 ja pitkä oikee 5, aukee 50, vasen 7, aukee 80.
Onko rengas? 80 pitkä nyppy, 50. Nyppy oikealla tai 30 lyhyt vasen 3 yli. 30 notkosta, lyhyt oikee 5. Ja vasen 4 pidä, jarru 30 oikee 9, älä. 10 kilsaa reilu maali. Oikee 9, älä. 80. Malta pikku nyppy, puoli pitkä vasen 7 pidä. 20 oikee 6. Oikee 6. 20 vasen 6. Jatkaa nyppy 30, nypyltä pitkä oikee 8, pidä. Vasen 7. Vasen 7. 30 oikee 8. 20 vasen 6 yli. 40 alas. Lyhyt vasen 5. 120. Nyppy oikealla tai 30, jarru lyhyt vasen 3, pidä 30, risteys oikee 11. Kohdemerkin jälkeen. Koitetaan selviytyä. 80. Lyhyt vasen 3, 50 lyhyt oikee 3, 50 vasen 4. 40 oikee 5. Oikee 5. 40 lyhyt vasen 2 yli ja lyhyt oikee 1. 80. Nyppy vasen laita 150. Nyppy oikealla tai 40 lyhyt vasen 5. Ja oikee 4 pidä. 30 lyhyt vasen 3 yli. Lyhyt vasen 3 yli 50. Nyppy ja pitkä vasen 4 männyltä kirraa kirraa. Jatkaa. Lyhyt vasen 5. Ja oikee 4 20. Vasen 3 yli 40. Oikee 3 yli 30, puoli pitkä vasen 4. Lopussa yli. Ja lyhyt oikee 3. 30. Jarru nyppy 20. Oikee 7. 50. Lyhyt vasen 5 ylös. 30. Päältä puoli pitkä vasen 6. Lopussa yli. 50. Notkosta lyhyt oikee 3. Lopussa yli. 50. Vasen 4 ylös. 50. Pikku nyppy ja lyhyt vasen 3. 150. Ylös. Lyhyt vasen 2. Jatkaa nyppy vasella, että 20. Puoli pitkä oikee 4. Alussa yli. Ja lyhyt vasen 2. Heti. Nyppy lyhyt oikee 2. 80. Nyppy lyhyt oikee 4. Ja hämää pitkä vasen 7. Aukee. 80. Latonyppy 100. Pitkä oikee 5. Kirraa nypyltä. 30. Lyhyt oikee 3 ja lyhyt vasen 2. 50. Nyppy 50. Nypyltä lyhyt oikee 4. Ja lyhyt vasen 3 yli. 40. Oikee 4 yli. 20 ylös. Lyhyt vasen 2. 20. Nypyltä oikee 3. Lyhyt 50. Oikee 7. Oikee 7. 40. Nyppy. 120. Lyhyt oikee 2 ja lyhyt vasen 4. Notkoon. 150. Nyppy vähän vasemmalta ja oikee 4. Ja lyhyt vasen 3. Jatkaa. Nyppy vähän oikealle. 30 vasen 2. 100. Nyppy vasen 2. Jatkaa. Nyppy vasen laita 50. Oikee 1. 100 alas. Aukolta vasen 3 yli. 150. Nyppy 120, lyhyt oikee 5. 121. Vasen 4, 30. Lyhyt oikee 4 ylös. 50. Pikkunyppy vähän vasemmalle 30. Pikkunyppy oikee 4. Lopussa yli. 100. Lyhyt oikee 2. 100. Puoli pitkä vasen 2. Jää 50. Lyhyt vasen 3 yli hyppää. 50. Nyppy 50, nyppy oikealla tai 100 alas, lyhyt vasen 3. 80 maaliin, lyhyt vasen 3 yli.